Joo, mutta ei se ole desinfiointi tarkoitettu. Kyllä ne paljon maksaa. No ei mitään melkein. 20 ostaa. Minä maksan. Mä en jaksa kuin seuraava ostaa. Katoin minä niitä, niin olin suomalaisista kaupoista kaikista loppu. Tästä täällä Briteistä. Ei saa.
Kyllä mulla pistää. Miten kolahtiko vielä vapaa-aikaa? Jääkö taas laittaa? Jää laittaa. On vittu raskasta.